Okei, mun piti pelata Brawlia, niin mä nytten pelaan Brawlia. Ula! Ja mulla on aika paljon rämäpäitä, se on hyvä asia. Tänään voisi olla aika paljon. Ja sitten mun lempi rämäpää on Donkey ja mulla on 2 tonnissa Donkey ja Edgar. Se on aika hyvä tulos minulle ja mulla on 25 000 pokaalia. Ja itse asiassa kun nyt sä katsot tätä videota niin 27 000. Koska tää julkaistaan silloin. Ja nyt sitä mulla on. Kaikilla on se. Sirius multa löytyy. Multa löytyy vähän kaikenlaista. Evenkin mä oon saanut jostain. Viper löytyy. Sammy. Andy. Sitten Gigi, joka pitää vetää 500 pokaaliin. Ja tässähän me vedetään se. No aikana päivitetään sitä tietenkin. Aina pitää päivittää. Tai no ei pidä, mutta on hyvä päivittää. Ja me voitais pelata vaikka rähinäpalloa. Näin. Ja mennään suoraan peliin. Mutta tietenkin mä oon tässä niin sellainen, että mä menen ekana kaikkialle muualle ja nyt mennään peliin. Ja toi tähti pyörii tossa merkiksi sitten, että peli alkaa. Rähinäpallo. Gigi. Kaikki. Aivan kaikki. Shelly on meidän puolella. Mandy tulee täältä. Näin täältä. 81 pokaalia. Joo. Sitten Nova Droppi saapuu täältä. Ihan hyvä tää on. Ja uusi Nova Droppi, aika hidas. Todella hidas Nova Droppi. Griffille tähtipuffi, että on kyllä aika hyvä. Todella hyvä. Mutta koska mulla ei oo Griffille mitään tähtivoimaa, toi B-Star Novalle ihmejutulle päivitys. Vasta saan ton sprayn tuolta. Mutta sä katsot tätä videota, niin tässähän tää Star Nova tapahtuma on jo loppunut ja on tullut uusi passi ja kaikki. No kuitenkin. Nyt ei oo enää Star Novaa tapahtumaa. Täällä on vastassa Nita, Shelly ja Milky. Näin täältä maaleja. On tähtipelaaja. Ja 7 voittoputki kohta 100 pokaalia tällä. Laitetaan peukku ja mennään pelaamaan uudelleen. Näin tähti pyörii taas. Ja näin. Rähinäpallo. Koko Coltti ja Colette. Vastaamme Gigi, Cornelius ja Mr. P. Mr. P. Ehkä se on parempi, niin Mr. P. Miten mä tapan ton Coltin tosta noin hyvin? Niin kun toi olisi ihan helposti voinut tappaa mut tosta. Ja sieltä eka maali Mr. P tekee. On aika hauskaa kun tossa on toi Corneliuksen rinkulla ja sitten tän Gigi rinkulla, mutta nyt ne hävisi ja nyt tuli taas. Ja jos olisi vielä Boots, niin siinä on 3 rinkulaa. Näin. Mutta tästä tulee Mr. P. On tähtipelaaja enkä minä. Ja siitä 100 pokaalia täyteen samalla. Saatiin megatehtävä tehtyä. Harvin näistä tulee eeppinen. Tää on ihan hyvä. Sitten Nova Droppi. Ja vielä Nova Droppi. Ja Nova Droppi. Ja vielä yksi Nova Droppi. Mutta nyt ei ole enää Nova Droppeja, koska tämä tapahtuma päättyy. Joka tässä kuitenkin on.
Eikä lipas, mutta en mä saa sitä. Tää on aika huono. Muttia tässä on 100 kolikkoa. Miksi mä painan koko ajan tota nappia tuolla? Ja tuhotaan lisää tota. Jee. Kohti me saadaan toi spray nimeltään uusi spray. Mulla on tuolla ihme jääjongilla noita juttuja. Maali. Siitä mä oon tähtipelaaja. Jaa! 132 pokaalia jo. Näin. Sitten katsotaan tota Colettea. Painanko se nappia? Katsotaan. Ei painanut. Harmi. Hän ei osaa painaa nappeja. Ei kumpaakaan nappia. Näin. Sitten tähti pyörii taas. Koko ajan pyörii. Pyöri. Ja Lou, Griffy ja Nani vastaan Gigi, Sirius ja Pierce. Mä kutsua koko luokka kutsuu Pierceä perseeksi. Jos sitten poistaa sen i, niin se on se. Ja Griffia näyttää superi. Loun tuolla. Toi ei mahda mulle mitään toimia. Ja sitten maali. Ja sitten alkaa uudelleen. Käytetään superi tonne. Ja sitten mä kuolen silleen Loulle, joka ampuu niitä pikkupalloja ja jäätelöä. Toi Sirius odottaa, että mä haen ton tuolta. Selvä, mä haen. Otin. Mä kuljetan mun kahdella pikkujalalla täällä ja noin vaan kestää. Tuolla. Odottaa mua, joka tulee pallon kanssa ja vetää maaliin. Mä harrastan jalkapalloa. Olen harrastanut jo 3 vuotta. Ja olisin 4 vuotta. Jos olisin päättänyt yhden asian toisin. Ei kun siis 5 vuotta olisin, jos olisin päättänyt sen asian toisin. No. Täällä on Colette ja meidän tiimi. Ja maali. Tuli siitä. Siinä on pikku Gigi, joka heiluu. Mennään peliin. Tähti pyörii taas. Mutta me pelataankin rähinäkiekkoa. Rähinäkiekko! Se on aika hyvä. Täällä on Gigi, Leon, Boots vastaan. Mikä katse Shelly ja katse Shelly. Sitten mä kuolen ja toi Shelly ottaa ton kippuavan pallon. Mä otan ton kiinni ton kiekon. Ei kimpoavan pallon, vaan kiekon. Mitä toi El Primo tekee? Ei se voi vaan hypätä tonne. Niinku ei kirjaimellisesti voi. Siinä ei oo yhtään mitään järkeä, että se vaan käyttää se superi aivan turhaan. Aivan turhaan. Ja tästä mä tein tällaisen maalin. Ja toi Pups ei saanut sitä palloa. Vähän outoa. Täällä. Miksi mä käytin mun superin? Ihan turhaan käytin mun superin. Otan. Näin. Toi El Primo vaan hyppelehtii täällä ja käyttää supereita turhaan. Toi Shelly ei mahda mitään, aika paljon damagea se tekee. Toi Shelly, salut. Ja mä oon tähtipelaaja. Ja mennäs pois, otetaan noi krediitit tosta Spikelle, mutta kun sä katsot tätä videota, niin mulla on jo Spike, koska mä oon saanut sen. No, mä oon tässä joku selostajamoodissa, että niinku, kun mä kuvaan tätä, niin mä en ite puhu sillä hetkellä näitä, vaan mä erikseen puhun vähän noin joku viikon jäljessä nämä asiat tässä videolla. Eli mä editoin tän puheen tähän. Eli mä liitän mun puheen tähän videoon.
Jos mun puhetta ei olisi, niin tässä ei kuuluisi yhtään mitään muuta kuin nämä peliäänet tässä, jotka on aika hiljaisella. Boom laittaa miinaa. Miksi toi yksi miina ei räjähtänyt? Sieltä vahinkoa, mutta mä kuolen. Toi surge. Ootteko te miettinyt sitä, että kun sun legendaarisen tyypin nimi on Surge, melkein maali, kun sen nimi on Surge, niin eikö se ole vähän surge, kun se on surge? Wow, se on niin surge, koska se on surge. Ootteko miettinyt? Laittakaa kommenteissa, jos oot. Sieltä ottaa palloa ja viskataan se ihan pestikkaan jonnekin. Mä tykkään tosta Squeakista, joka on meidän puolella. Se ampuu tuolla. Pankikillä. Miksi mä haastan tota? En mä käytä superia. No silti mä käytän sen superi. Toi Chester, joka yritti tehdä aiemmin maalia, tekee nytten maalin. Ei taideta hävitä tää. Tai no itse asiassa hävitään, mä pelasin tätä videoa ennen kuin mä liitin tän. Eli nyt on varmaa, että me hävitään tää. Mutta millä tavalla? Ja näette katsomaan tän. Sieltä mä syötän tonne. Sitten mä en käytä superia. Sitten tuo Star Nova menee tonne. Alkaa itkemään. Ja mä oon kyllä. Mä menen tonne ja räjätän nää kaikki miinat tosta. Ja sitten toi Surge hyppää ton pallon. Niin mä klöntin kanssa itse. Mutta eihän me tätä tietenkään voiteta, koska mä pelasin tätä. Eli tää on niinku meidän eka häviö. Ei suinkaan tohon ajan loppumiseen. Väärinpäin, oikeapäin. Tappio 1 miinus. No tähän asti päästiin ilman, että kuoltiin kertaakaan. 1 pelisalkkaus. On ihan hyvä pelimuoto. Mutta me ollaankin rähinäpallossa. Rähinäpallo. Mutta ei ollakaan vaan ryöstössä, koska tässä äänitysjutussa mä en oikein näe tätä juttua, että missä me ollaan. No. Toi joku sushipupu. Sushipupu. Sus. Se on niin se pupu. Miksi mä en käyttänyt tätä superia? Toi Kenji lyö tuon superi aivan turhaan tonne ihan kauaksi. Tai no ei se ollut niinku aivan turhaan. Teis varmaan ku 100 ramankia sillä. Superi meni turhaan pois. Kenji vittää sen superin. 60 HP:tä tolla vastustajan kanssa kaapelaa. 50 HP:tä. Tuolla. Kyllä. Ja nyt mä menin tänne ihme tornadoon. Ja mennään. Selviäätekö tää meidän kassakaappi aivan menettämättä mitään pistettä. Ja sitten me tuhotaan toi kassakaappi tosta. Näin ja me saatiin jalokivet. Näin mä oon tähtipelaaja. Niin piti. 273 rankkaammatsia vielä. Ja siitä voitto. Enää 2 rankkaamatsia. Rankkaamatsia. Aivan niin rankkaamatsia. Näin. No, mennään tänne. Voin tehdä näin. Musiikkia. Näin. Sitten mä laitan tuon auringon
Tosta Edgarista tulee nörtti. Mä kuolen tolle. Toi Jackie! Annan tuolle. Ja me otetaan. Koska miksei otettaisi. Otetaan L:stä. Otetaan se jostain kaupasta se L, niin kun ostetaan, mitä se vois maksaa. Mä siis saan tohon niinku yhtään damagea. Tuo vastustajan kassakaappiin. Toi sushippu on tossa. No seuraavalla viikolla tulee kakkonen tästä. Mutta Kikiä mä en tonniin vedä. Ehkä. Kenties mä voin kuvata sellaisia pieniä sortseja, kun mä aina saan sen niinku eteenpäin. Aina kun mä saan 100 pokaalia enemmän sille. Kun mä saan Kikille 100 pokaalia, niin mä kuvasin itse heti sortsin, että mä sain nyt sillä vaikka 600 pokaalia, 800 pokaalia, mä sain nyt sen tonniin sillä tavalla. No, mulla on vaan 2 tonnissa. Että se olisi ihan hyvä suoritus. Ja miksi mä menen tonne? Ei vaihda suuntaa. Meidän kassakaapilla 1%, niinku 1. Tuo vastustajan kassakaapilla on 3. Ja mä tästä kuolen. Ja sitten me otetaan tosta L, koska toi tyhmä Edgar hyppää tonne. Ei. 1 miinus. Tää oli vasta toinen häviö. Autovastaaja! Mä sain niinku 2 pokaalia plussaa tosta. Vaikka niinku me hävittiin. Kuitenkin. Ja mulla on muuten 2 voittopukki tässä. Kun äsken mä hävisin. Pelataan 2 kaamea-ottelua. Yksin peliselkkauksessa. Ja sitten me ollaan 300. Ja sitten tää video loppuu. Ja sitten te ehkä katsotte sen kakkosen, joka ehkä on jo tullut, joka ei ole varmaan tullut, koska se ei ole tullut, koska se on tullut. Ja mä haluan edes saada joskus 100 tilaajaa, se olisi ihan hyvä nyt, ja vaikka se ei kyllä hyödytä mitään, koska se ei ole yhtään paljon. Toi Olli FK. Ja kohta toi Brock. Tappaa sen Brock. Joo, niin tappaa sen. Vaan että sehän FK. Ei sä et oo puskassa. Joo. Varo niitä Brockin pommeja. No, kuitenkin jos tätä kelaa eteenpäin, niin näkee, että mä voitan tän ottelun ja on 1. Ja tuhoan ton Brockin. No mä en tuho sitä ehkä. Vai ylikö se? Joku jättänyt nää vartioimatta. Ai, kukaan ei oo kerännyt noita. Niinku ei kukaan. Ei kukaan. Tuolla on ihan hirveesti noita. Vähän tosta Arnomaan tosta. Onko tapahtuma jo loppunut? Nyt mä ammun ihan turhaan tonne, kun se ei oo siellä se Brock. Sitten mä laitan sen superin. Kosta tulee Spikes. Star Nova Spike. Sitten toi. Minä tappaan sen. Sitten mä otan täältä tän perus Star Nova jutun. Mutta koska tää tapahtuma on loppunut, niin loppuja tästä on jäljellä enää se rämäpää. Star Nova rämäpää. Tämä on Gigi eikä toista tajunnut sitä. No. Vai oliko se Jackie, joka tuolla on? Jes, mä voitin. Ihan ei vaapuja. Toi ihan random voittoputki. Mulla on 2 pokaalin päässä tää 300. Tää on niinku paras asia. Kun mä saan 5 sijan, niin silloin mä oon jo 300 pokaalissa tällä. Ja sitten tää video loppuu.
Ja sitten te katsotte jotain muita videoita tämän videon jälkeen. Ehkä tää lopetatte YouTube katsomisen tai sitten se painette sitten raksia siellä yläkulmassa tai painette sitä vihreitä nappia siinä kaukosäätimessä tai jotain nappuloita. Tää on punaista nappia. Miten kaukosäätimessä se ihme sammutusnappi on jostain syystä vihreä? Siinä ei oikein järkeä toi Star Nova tappaa ton. Kumpia voittaa toi Spike Star Nova vai mikä? Sitten mä tapan ton 8-bitin. Jäi vaan 300 pokaalissakin kyllä. Vihdoin tää oli aivan kauhea kokemus. Kuitenkin. Kattokaa se 2 sitten tai jotain sellaista, mutta te voitte katsoa tämän videon vielä loppuun. Koska tää kestää aika vähän enää. Tää kestää joku 6 sekuntia. 6 sekuntia, ihan höhlä arvaus. Tää kestää noin minuutin. Älä ammo mua. Ai toi on Leon. Älä Leon. Selkkaus. Toi Leon muuttuu niinku vähän huonommaksi tossa. Nimittäin me hoitaa sen. Yes. Mä teen ihan sikana lämää tällä gigillä. Ja näin. Mulla on tää 300 pokaalissa. Vihdoin. Vihdoin 300 pokaalissa. No, 26 000 pokaalia on kohta lähellä tämän kuvaushetkellä, mutta nyt mulla on 27 000. Mutta tää video oli tässä. Kattokaa se 2 kun pystytte. Ja se oli sitten vain moro.